Maastojousiammunnan MM-kilpailut käytiin Ranskan Val d'Isérissä elokuun puolivälissä. Suomalaisilla oli alppimaisemissa paljon puolustettavaa, sillä 2 vuotta sitten edellisissä MM-kilpailuissa Suomi voitti mitalitilaston 3 kultamitalillaan. Mitaleja saatiin myös Ranskasta, vaikka aivan 2 vuoden takaiseen loisteeseen suomalaiset eivät yltäneet. Alppirinteille oli rakennettu useita ratoja. Maiseman näennäisestä jyrkkyydestä huolimatta osa radoista oli melko tasaisia, mitä varsinkin talja-ampujat harmittelivat. He ampuivat 2-päiväisen alkukilpailun 2 tasaisimmalla radalla. Vasta pudotuskierroksilla he pääsivät kunnon mäkiin. Suomella oli Ranskassa suuri 16 ampujan joukkue. Miesten vaistojousessa maailmanmestaruuttaan puolustanut Pasi Ahjokivi ampui alkukilpailussa hyvin, pysytellen mukavasti 8 parhaan tietämillä. Ensimmäisellä pudotuskierroksella ammunta kuitenkin takkusi tähtäyksessä olleiden ongelmien vuoksi, ja Ahjokivi karsiutui jatkosta. Hän sijoittui lopulta 16. Suomen muista vaistoampujista kuvassa ampuva Sune Lindberg sijoittui sijalle 25 ja Raimo Pihlajaniemi sijalle 29. Naisten vaistojousessa tässä harjoituskentällä ampuva Anne Viljanen ilahdutti nousemalla vaikean kauden päätteeksi alkukilpailun 16 sieltä upeasti 8. Hän saavutti näin Suomelle maapaikan ensi vuoden World Gamesiin. Miesten talijousessa hallitseva Euroopan mestari Jari Haavisto ampui alkukilpailussa vahvasti ja lähti pudotuskierroksille 8. Ensimmäisellä kierroksella ammunta ei kuitenkaan sujunut toivotusti, ja Haaviston ampumat 182 pistettä eivät riittäneet 15 sijaa korkeammalle. Suomen muista taljamiehistä Asko Kilpiä sijoittui siellä 21, ja kuvassa ampuva Marko Järvenpää heti perään siellä 22. Naisten taljajousessa Anne Lantee puolusti maailmanmestaruuttaan. Hän sijoittui alkukilpailussa 10. ja eteni näin pudotuskierroksille. Lantee harmitteli alkukilpailun 2. päivänä alkaneita vaikeuksia tekniikassa, mutta kokosi kuitenkin ensimmäisellä pudotuskierroksella itsensä ja eteni 2. kierrokselle 5. Hän jäi lopulta pisteen päähän semifinaalipaikasta ja sijoittui lopputuloksissa 5. Sanna Leivonen oli 2. suomalaisena sijalla 21. Miesten tähtäinjousessa Juuso Huhtala palasi muutaman vuoden tauon jälkeen maastoammunnan arvokisoihin. Hän onnistui alkukilpailussa ja eteni pudotuskierroksille sijalta 10. Ensimmäisellä kierroksella Huhtalan pisteet eivät kuitenkaan riittäneet 8 parhaan joukkoon ja turkulainen sijoittui 13. Hän saavutti Anne Viljasen tavoin Suomelle World Games-paikan. Vesa Vaajamäki ei aivan mahtunut 16 parhaan pudotuskierroksille, vaan sijoittui lopputuloksissa sijalle 18. Juhana Ryster oli 3. suomalaisena sijalla 30. Naisten puolella Jonna Raivio jäi Vaajamäen tavoin sijalle 18, eikä näin aivan yltänyt pudotuskierroksille. Junioreissa Suomella oli mukana 3 ensikertalaista. Poikien tähtäinjousessa Samppa Raittila jäi ensimmäisenä ampujana ulos pudotuskierroksilta sijoittumalla 17. 2. päivänä hurjan nousun tehnyt Jaakko Hepola sijoittui heti Raittilan perään 18. Tyttöjen tähtäinjousessa Mirjam Tuokkola ampui nousujohteisesti ja eteni hiljalleen kohti kärkeä. Alkukilpailun 8. sijalta pudotuskierroksille lähtenyt Tuokkola sijoittui 1. kierroksella 8. eli sai viimeisen jatkopaikan. 2. kierroksella Tuokkola oli 4. ja eteni näin semifinaaleihin. Maastoammunnan henkilökohtaisilla pudotuskierroksillahan ammutaan niin sanotusti mies miestä vastaan 1. kerran vasta semifinaalissa. 15-vuotias Tuokkola kohtasi semifinaalissa puolivälierien 1. Alankomaiden Sandra van der Looyn.
Tuokkola sai otteluun mainion alun ja otti tukevan johtoaseman ensimmäisellä 20 metrin mittaisella rastilla. Hollantilainen kavensi rasti rastilta, mutta kylmähermoinen Tuokkola ei antanut yllättää itseään edes viimeisellä rastilla, vaan ratkaisi voiton itselleen 3 pisteen turvin pistein 51-48. Finaalissa Tuokkola kohtasi kotiyleisön suosikin Marion Viven. Ranskalainen otti ottelun komentoonsa heti ensimmäisellä rastilla. Vinot ja puuttomat rinteet tekivät finaaliradasta haastavan, eikä jousen saaminen pystysuoraan ollut aivan helppoa. Ranskalainen ampui vahvasti erityisesti pitkät ja vinorinteeseen olevat rastit, eikä Tuokkola pystynyt vastaamaan. Ranskalainen vei ottelun lopulta pisteen 53-39. Tuokkolalla on kuitenkin vielä 5 vuotta aikaa kilpailla juniorien sarjassa, ja hän oli syystäkin tyytyväinen hopeamitaliin. Mirjam Tuokkola, MM-hopeita junioreiden naisten tähtäjousissa. Miltä tuntuu? Hyvältä. Oliko finaalirata sinulle 4 vaikeita rastia, miltä tuntui ampua? No, oli ne aika vaikeita, mutta ihan ok. Okei. Okay. Ne oli kaikki ylämäki. Onko ylämäki sulle helpompi kuin alamäki? Se on pieni ero. Riippuu mikä kuuluu. No miten tämä kisa kokonaisuutena, menikö yli odotusten vai millaisiin tavoitteen lähit? Meni yli odotusten, että en mä uskonut, että meidän 4 parhaan joukkoon pääsisi. Tavoite oli joku 8 parhaan joukkoon. Joo, no mut siihen nähden ihan loistava nappisuoritus. Ja ensi kerran sit se maailmanmestaruuskin. No niin, hyvä. Kiitoksia. Joukkuekilpailussa miesten joukkueelta odotettiin paljon, sillä edellisistä kisoista irtosi upea maailmanmestaruus. Tähtäinjousella ampuvan Juuso Huhtalan, taljajousella ampuvan Jari Haaviston ja vaistojousella ampuvan Pasi Ahjokiven muodostama joukkue sijoittui alkukilpailussa 6. Suomen ensimmäinen vastustaja oli Saksa, joka tiedettiin etukäteen kovaksi vastukseksi. Suomi kuitenkin voitti 8 rastin mittaisen puolivälierän täpärästi vain pisteen erolla 106-105. Semifinaalissa Suomi kohtasi Italian. Suomen vahva alku kantoi 4 rastin mittaisella radalla loppuun asti, ja Suomi voitti jo tutuksi vastukseksi käyneen Italian joukkueen selvästi pisteen 54-48. Kultaottelussa Suomi sai vastaansa Yhdysvaltojen joukkueen, jonka kaikki jäsenet olivat selvittäneet tiensä henkilökohtaisiin mitaliotteluihin. 4 rastin mittainen haasteellinen finaalirata oli sijoitettu laskettelurinteiden tuntumaan. Suomi antoi ottelussa Yhdysvalloille kovan vastuksen. Yhdysvallat karkasi aluksi johtoon, mutta Suomi kuroi etumatkaa umpeen. Kiri ei kuitenkaan aivan riittänyt voittoon asti, vaan Yhdysvallat vei maailmanmestaruuden 2 pisteen erolla pisteen 52-50. Suomelle kuitenkin maistui MM-hopeakin hienon taistelun jälkeen. Suomi saavutti kisoista siis hienosti 2 MM-hopeaa. Tässä vielä tulokset eri luokista. Vaistojousessa kultamitalit matkasivat Espanjaan Sebastian Juanola Codinalle ja Ruotsiin Liina Björklundille. Taljajousessa Yhdysvaltojen Jesse Broadwater vei miesten kirkkaimman mitalin ja Kroatian Ivana Buden naisten kullon. Tähtäinjousessa isäntämaan Jean-Charles Valadon voitti miesten mestaruuden ja Saksan Elena Richter naisten. Junioripoikien tähtäinjousen kullon vei Ruotsin Jesper Fredriksson ja tyttöjen kultaa ampui isäntämaan Marion Viv. Mirjam Tuokkolalle siis tässä hopeaa. Joukkuekilpailun kultamitalit matkasivat Yhdysvaltoihin ja Iso-Britanniaan. Tarkempia tuloksia kisoista löytyy World Archerin sivuilta.